vaihdon. Joo, kiitos. Sitten voit koiran kanssa tulla tänne päin. Näille maille parkkiin. Joo. Hei. Pitää tavoitteiden päästä kiinni. Mä tuun heitteleen kättä, sanotaan mukaan käsipäivää. Terve. Terve. Ja minkäs ikäinen koira sulla on? 3 vuotta täyttänyt. Onko muita koiria? On joo. Nuorempi. Nuorempi, onko se samanrotuinen vai? Samanrotuinen joo. Ja onko tää se, joka määrää kaapin paikan? No, ei niillä vielä, mutta se on niin pentu, että ne on aika leikkiseksi. No niin, hyvä näin, ettei ole mitään välien selvittelyjä ollut. Ja asutteko maalla kaupungissa? Ihan kerrostalo? Joo. Onko naapurisoppi lähestynyt? Joo. Ei ole heippalappuja tullut, että olisi niin äänekäs kaveri tai... Ei, tää on aina Okei. Ja onko ollut pennusta sulla? Joo. Tiedät kaiken, mitä elämässä on tapahtunut? Joo. Onko ihmiset olleet aina ystävällisiä? Joo. Hyvä, ei ole koskaan mummot potkinut eikä huudella tai mitään. Ei oo. Ja onko sitten ollut terveenä? Ai, no silloin on ollut jotain pieniä vaivoja, mutta ei mitään. Joo, ettei sä et joutunut pitkään pitämään sitä pumpulissa tai mitään tällaista. Että... Ei. Joo. Hyvä. Ja nyt on kunnossa, ettei ole mitään kemiallista kastraatioa tehty tai mitään sitten sellaisia juttuja. Mä vaan unohdin näköjään juottaa sen, nyt se syö lunta, voi ei. No, ehkä se unohtaa sen, että kostutelko kieltää tässä, kun on vielä tällaista joutilasta aikaa. Niin joo. Mä jännitti niin paljon, että mä unohdin, voi ei. No, mitä sä oot touhunut koiran kanssa? No sen kanssa on harrastettu, no ensin se kävi aktiivisesti, mutta sitten se jäi, niin nyt se harrastaa rauhallisuutta ja muuta. No niin, hyvä. On käynyt lampaita ja tommoista. No niin, hyvä, että on monipuolisia harrasteita hänellä ja tosiaan saa sitten vähän päätä käyttää ja sitten päässyt näihin rodunomaisiin juttuihin, jotka on paimennukseenkin päässyt. Sitten tosiaan saa vielä vähän huuperoidakin siinä sitten kaiken muun lisäksi. Ja kuinka kovat äänet, onko niistä harmeja ollut? Ei oo ollut. Et uudet vuodet ukkoset tämmöiset ok, ja jos kattila putoo kotona lattialle, niin ei maailmankirjat mene sekaisin. Hyvä. No, onko siellä jotain alusta-arkuuksia tai sellaisia, oletko huomannut? Ei, en ole huomannut sellaista. Että ihan normaalisti liikkuu, vaikka vähän... No kerrostalossa tietenkin voi olla tai rappukäytävä liikkuu, niin sielläkin varmaan osaa sitten kulkea kerrostalossa asunut. Joo, missillä me kyllä kuljetaan, mutta kyllä se rappukäytävä saa käyttää tarvitaan. No niin. Ja millä sä palkkaat sitä, kun te treenaat? No pääosin leluilla, mutta kyllä se syö herkkiä. No hyvä, että leikki. Se on aina kiva asia. Se ei ole välttämättä ihan itsestäänselvyys. Joo, se on aina tykännyt. Hyvä. Ja mikä sun kaverin kutsuma nimi? Töötti. No ei oo Paimaa tullut vasta. Töötti, morjens, sullakaan hauska nimi. Ihan pohottoman veikeä nimi sulla, vai Töötti? Vautsi vau, nyt on kyllä ollut tosi kiva keksintöity nimesi. Ei oo Kaivo, ota se hihnä sieltä. Sä vaan pysy paikalla. Odota. Paikalla siinä kiristuu, koska me takaisin sinne missä on. Joo. Ei pääse ihan tänne valkkaamaan. Kato, Töötti täällä. Oi että, joo, mahtavaa. Oi vitsi, onko se Töötin keppi? No hitto miten hienoa. Rauhataksa senkaan nyt? Pysy vaan ohjaajan paikalla. No vautsi, vau. No vau. Oi että kato, ei heitetä päin näköä sitä, eikä oteta varsinkaan sieltä päästä kiinni, kun se on vaarallista, jos se menee maahan ja tökkää sitten siihen. No, oi että, voi miten on mahtavaa. Töötti, oi miten hieno Töötti. Tuopa tänne sitä. Kiskataan yhdessä, leikitään yhdessä. Leikitään yhdessä. Oi että miten hienoa. Miten mahtavaa. Superii. Oi miten kaikki. Täällä Töötti. Tuopa tänne. Tänne näin. Täällä. Sun vai mun. Oi että. Noin, taitava Töötti. Joo. Lähetä hienosti. Kiskataanpa lisää. Vähän vielä Töötti. Joo. Kun tehtiin. Tää meni kyllä tykkää. Joo. Hyvä Töötti. Hyvä. Joo. Mahtavaa Töötti. Mahtavaa.
Hyvä. Hyvä. Ei sitä saa keskellä. Voi mitä vahva. Hyvä töitti. Ohjaaja se ikävä, joka ottaa lenen kaverilla pois. Sitten mennään jatkamaan. Ota vaan pois. Joo. Kiitos. Nyt mennään katsomaan seuraavaa kohdetta, eli ohjaaja tulee tänne päin koiran kanssa. Ota ihan pieni askel eteen. Kädellä sitä hihnaa löysemmälle, joutta kädellä sinne. Jaha, hän on tänne hirveen vaara. Katso hetken tuumaan. Ota sinne puola askelta taaksepäin, sillä käännyt siitä just ja vähän rintamasuunta käydä kuitenkin kelkkaan päin. Yes. Koita löysätä vähän työntää just noin, että ei tuu vetoa vastaan koiralta, niin sillä on helposti siinä sitten tehdä omia ratkaisuja eteenpäin. Sillä lailla pari askelta siihen kelkkaa kohti, että sulla on varpaat siinä kelkan kyljessä, mutta älä potkaise sitä kelkkaa sitten samalla. Ja varo, ettei se hihnaa. No niin, ja nyt kehut sitä ja silitteet. Oli maailman taitavin tööttikoirainen. Olitpa tosi reipas. Nyt ihan saat yhdessä, katsot, nyt jouksille rolettia ranteesta ja pyydät koiran siihen, että se tutustuu ja silittele koiraa. Se on vähän määrä koiran malli, oli siinä oliko vähän tämmönen. No onpa hieno mies. Super. Katso, se on ihan tällainen samanlainen siis. Tuppa katsoo sitä. Vau, mikä mies. Onpa tosi hieno. Katso, kyllä siinä on tosi. No kyllä, just noin. Tota me haettiin. Varoitelta saada se hihnä sen verran ottaa ja sitten lähtee uudestaan jännitetään. Hyvä. Koita saada siliteltävät peittiset. Pitkät rauhalliset silitit. Se oikein kovin hieno oli. Olisiko hieno? Kyllä oikein yhtään. Ihan vaan rällätee sen kanssa. Laitetaan tästä. Kattoo sillä silmällä, että olisiko se oli. Sitten hei, pitäisi mennä katsoa nyt Venäjälle pesää tuolla. Eli kävelette sinne päin, mistä kelkka lähti tulemaan. Ja pitkällä taluttimella mennen tulee. Takatulessa kävelet itse ihan tästä kelkkaa. Siltäkin puolelta. Kyllä väliä siltä puolelta, mutta kunhan menet ihan vierestä. Eli se taas maistaa tai maistaa. Vierestä itse ja se saa valita oman reittinsä, miten haluaa mennä. Nyt on nähty tarkka. Tarkka pois. Pysähdy!
Hienosti. Hyvä. Sitten mennään katselemaan, mitä tapahtuu, kun tuolla ruvetaan rättejä lähestymään, että herää. No, hyvä suunta. Koira pelasti vaarallisesta tilanteesta. Hieno juttu. Se oli se tehtävä numero 1. Sitten tehtävät jatkuu. Eli nyt menette ihan samoja tassunjälkiä kuin äsken, mutta käännyttekin tosta ja kuljette ton tynnyritelineen tältä puolelta ihan telineen vierestä. Kävelette kohti tätä kuvaajaa ja kierrätte hänet. Tynnyri tulee teitin perään, mutta sä et näe etkä kuule mitään, vaan sä jatkat matkaa samaa vauhtia eteenpäin. Nyt se saa taas haistaa, maistaa tai väistää tätä rattia, mutta sä et pelkää sitä, eli sä kävelet ihan rohkeasti sitä kohti, ihan samanlaista kävelyvauhtia kuin äsken, että pitää rupea epäröimään kohta. Sillä lailla, että sulla on katu-uskottavuus kunnossa, niin se on sitten koirallekin helpompaa. Onko väliä kummalta puolelta? Ei ole väliä. Katot mihin koira sua vetää, niin sen mukaan sitten pyörähtyy. Jes, sinne vaan rättiä kohti ja nyt sinne ei enää ratilla tavata lisää. Katsotaan miten hyvin Röötti niitä muistii. Hyvä, älä vedä. Oikaise siitä. Muisti oli aika hyvä. Me lähemmästä telinettä kävelemään ja siitä eteenpäin. Älä vedä, mutta houkuttelet tai sanot, että mennäänpä katsomaan. Itse esittelet, että kävelet itse ihan viereen, että tee sitä mitään mörköä ja voit itse vähän katsoa sitä, älä kolistele. Koska se on aina sellainen juttu, että voi vitsi miten hieno, tuuppa Töötti katsomaan. Se voit vaikka istua siihen päälle, se kestää kyllä istumisen. Vaikka Töötti tulisi sitten sun sylkkyynkin siihen siliteltäväksi, se olisi tärkeää, että se vähän nuuskasee sitä ja sit tosiaan pidät kaveria oikein hyvänä siinä. Et voi että oli reipas ja rohkea Töötti-mies. Joo. Niin, se on vähän hankala homma, kun on jäisiä kiviä siellä sisässä, niin ne vähän pitää hassua ääntä. Vau, mikä mies, ihan superhieno. Hyvä Töötti, mahtava homma, hyvä. Sitten mennään kattoo mitä pimeässä tapahtuu, että löytyykö sieltä mamma, kun valot on sammutettu. Lähdetään tuota konttia kohti. Selvä! Ei jää ketään siihen suhteen tänne puolelle. Mahtava homma. Joo vaan. Niin meinaa, että täältä on niinku tiiminä. Tuuppa käynnin välipuolelle. Tää. Tuuppa Töötti tänne. Tuuppa Töötti. Joo, meistä toimittaa vähän käynnin päästä. Ihan kun täällä olevaa, niin on voi sitä huolta, että se on. Ei nyt tullut hajua nokkaa vielä, että ollaan vähän siinä väärällä puolella vielä pressureissa. Tuuppa Töötti tänne päin katsomaan. Täältä se mamma kyllä löytyy. Eikä ketään. Ei ollut muita. Töötti, nyt vähän tarkkuutta pitäisi käyttää. Tarkkuus etsintänä ottaa toi mamma. Mammalla on ne avain.
No vau, nyt pidät oikein hyvänä. Hän on vähän hämillänsä, että kun mamma istuu pimeessä, niin eihän täällä ne oikein tiedä sopiiko ikään. Nää vähän katkeilee nää meidän tikut. Joo, mä veet oikein tosta lisää, kun sä juttelet. Hei San Töötti! Moi Töötti sun kanssas! Ihana pieni mies! Joo. Ohjaaja voi tulla. Ihana pieni mies! Voi että miten on hieno! Hyvä! Ne oli sitten painamista vaille niin auki. Pidä hyvänä sitä siinä. Ei pääsetä vielä kaveria tästä pois, että otat sen irti siitä sillä, mutta jää tähän. No niin, Töötti, täällä on sun todistus. Aloitetaanpas. Tuliko yllätyksiä ohjaajalle? Ei mulla oikein ollut mitään odotuksia. Mä en ole aikaisemmin tämmöisessä ollut. No niin, mutta katsotaan mitä täältä löytyy, niin aloitetaan noista laukauksista, niin laukaus varma. Kuulla saa, pelätä ei, eli ei ongelmaa niiden kanssa ollut. Luoksepäästävyys on kunnossa, se on +3, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin joka tilanteessa. Joo. Sitten tää se muistipuoli, eli kuinka se muistaa ikäväksi kokemansa asiat. Kyllä sillä aika hyvä muisti on, se parhaiten näkyy tässä rätillä ja kyllä se tuossa tynnyrilläkin näkyy vähän sitä, että se oli sitä vähän pelästynyt ja ottanut itteensä, niin se vaati sen houkuttelun ja sama tossa se kiersi kovasti kaukaa, eli se on kovuudeltaan -2 pehmeä, eli silloin on hyvä muisti, mutta sitten pitää muistaa, että jos se jotain pelästyy, niin ei itse auta mennä mukaan siihen, että ruveta paapoon, että voi mikä ihme se oli, vaan että ihan reippaasti lähestyy eikä näe eikä kuule itse mitään kummallista, niin silloin se on koiralle helpompaa, koska se peilaa aika paljon sitä, miten ohjaaja käyttäytyy. No toi ei tullut yllätyksenä toi muistiasia. Joo. Temperamentti, eli se on se sopeutuminen muuttuvissa tilanteissa. Ei pelkästään vikkelät jalat, että niihin vaikuttaa sitten hermot ja kaikki tämmöinen, mutta temperamentti on se huomiokyky, tarkkaavaisuus, oikea aika, oikea suunta, miten se reagoi näihin ärsykkeisiin. Ja arvosana siitä on +1 erittäin vilkas, eli pikkasen se liioittelee asioita tai on niin kuin vilkas mielikuvitus jossain tilanteessa. Ja se sopeutuminen ei ole niin just on time, mitä tuohon korkeampiin arvosanoihin toivotaan. Hermot, silloin ihan normaalit arkipäivän hermot, eli +1A, hieman rauhaton. Joo. Taisteluhalu sitten, no se on ihan kiva sillä, eli se oikeasti varmasti nauttii siitä, koska mehän kokeillaan tuolla puukepillä, mikä sitten on niin kuin monelle hankalampi kuin ihan lelulelu. Että se varmasti lelulla taistelee tosi mainiosti. Kyllä. Ja se näki, että se käyttää myös sitä taistelua muuhunkin kuin vaan leukojen käyttöön, eli se taistelee myös lihaksillaan. Se nähtiin hyvin tuossa kelkalla, kun sitä pelotti niin maan penteleesti, niin se meni siellä niin kuin mäyräkoirana ja se ajoi eteenpäin sitä siinä. Eli se on äärettömän hyvä asia, että on myös tuollaista eteenpäin ajavaa taisteluhalua. Ja arvosana on +2
2A kohtuullinen. Ei ihan sen suurempaan riitä, Joo. mutta kuitenkin se on ihan hyvä, kun on kohtuullinen. Se Joo. on se parempi niistä kohtuullisista tämä A-vaihtoehto. Joo. Puolustushalua katsotaan, ei kykyjä ja taitoja. Eli eihän nyt lappalaisilla kuulukaan mitään apinanraivolla puolustusta olla, mutta sitä halua löytyy kohtuullisen +3 edestä. Eli haluaa puolustaa laumaansa, se on siinä edessä ja yrittää haukahdellen kertoa siinä, että huonot aikeet ei kannata tulla meidän tiimiä ahistelemaan. Tuossa seinällä katsotaan sitten terävyyttä, eli aggressiota, kun se on yksinään siinä. No ei siellä ole mitään, eli se on sitä mieltä, että jos on pakko tulla piiskaamaan, niin piiskaa nyt sitten. Eli arvosana on +1 p-koira, joka ei osata lainkaan terävyyttä. Joo. Sitten toimintakyky. Erikoiskokeena on kelkka ja pimeä huone. Pimeässä huoneessa sitä piti vähän jeesata enäämpi. Kelkalla tehtiin pienet avut siinä vaan, että pikkasen otettiin lähemmäs askelia sulta. Mutta arvosana riittää tähän +1 b kohtuullisen pieneen. Joo. Ja sitten kun katsotaan näitä kokonaispisteitä, täällä on ensin on plussia jonkun verran, mutta sitten otetaan vähän miinusta tuosta pehmeydestä, niin loppupisteet kotiin vietäväksi on 118 ja silloin hän on suorittanut luonnetestin ihan mainiosti. No niin, mahtavaa. Niin tuossa on sitten reppari on siinä, Joo. tai se on näköjään mennyt 2 kappaleeseen irronnut siitä leikkauksesta, Joo. mutta tai perho mikä perhe.